Mä oon Väylysalon Seinän ammattikorkeakoulussa ja kiitos, että pääsin kommentoimaan tänne tätä seurantaa. Ja ensinnäkin mun täytyy onnitella kaikkia organisaatioita, erityisesti ammattikorkeakouluja näin hienosta tuloksesta. Eli ammattikorkeakoulusta suurin osa pääsi tasoille 4 ja 5, eikä kukaan jäänyt tasolle 1. Ja mä ajattelisin, että tämä ei ole kuitenkaan mitenkään sattumaa, sillä ammattikorkeakouluthan on kehittänyt asioita jo yhdessä itse asiassa vuodesta 2015 alkaen, jolloin meillä alkoi ensimmäinen yhteinen hanke. Ja tämän jälkeen meillä on ollut myös toinen OKM-kärkirahoitusta saava hanke käynnissä vuosina 2018-2021. Ja vaikka näissä hankkeissa oli mukana vain osa ammattikorkeakoulusta, niin silti nämä toimenpiteet on kohdistunut kaikkiin ammattikorkeakouluihin ja kaikki ammattikorkeakoulut on niissä ollut hyvin aktiivisina toimijoina. Ja tietenkin myös ammattikoulukirjastot ovat omalta osaltaan kehittäneet avointa julkaisemista ja rinnakkaistallentamista jo paljon ennen näitä hankkeita. Ja mä ajattelisin, että AMKI-kentällä tämä yhteistyö on ollut vahvuus. Eli koska meillähän on aika vähän tukipalveluihmisiä, vähän ihmisiä kirjastossa, niin on ollut sitten tosi luontevaa yhdistää voimia ja tehdä yhteistyötä. Ei pelkästään oman organisaation sisällä, mutta myös sitten muiden kollegoiden kanssa muista AMKEista. Ja tosiaan äsken me puhuttiin jo näistä tuloksista Maritan esittämänä ja mä oon nähnyt myös sen alkuperäisen datan ja on päässyt sitten sitä vähän katsomaan ja tutkailemaan, miltä se näyttää. Ja ajattelin tässä nyt sen pohjalta sitten muutamia nostoja ottaa. Eli jos katsotaan nyt ihan yleisellä tasolla näitä keskiarvoja, niin ammattikorkeakoulu pääsi keskiarvoon 3 toimintakulttuurissa, julkaisemisessa ja oppimisessa ja sitten keskiarvo on 4 aineistojen ja infrojen kohdalla. Ja jos katsotaan avointa toimintakulttuuria, niin mä uskoisin, että meillä on hyvin hallussa nämä kaikki yleiset asiat, eli avoimen tieteen ja tutkimuksen julistus on huomioitu hyvin. Meillä on paljon erilaisia ohjaavia dokumentteja, meillä on palveluja ja myös opiskelijat on huomioitu näissä useissa asioissa hyvin. Mutta ehkä tuossa avoimessa toimintakulttuurissa tämä vastuullinen arviointiosio, niin se ei välttämättä AMKElle sovellu niin hyvin. Eli meillähän ei ole urapolkuja. Ehkä joissain ammattikorkeakoulussa on jonkunnäköisiä tenure-trackeja, mutta ne ei ole varsinaisia urapolkuja kuitenkaan. Ja jos meillä esimerkiksi alkaa uusi tutkimushanke ja sinne halutaan palkata projektipäällikkö, niin sehän palkataan hyvin usein akateemisen maailman ulkopuolelta, eli useimmiten yrityksistä. Ja silloinhan ei ole kauhean hyödyllistä tai hedelmällistä arvioida tehtyä tutkimusta tai julkaisujen laatua tai avoimuutta esimerkiksi. Totta kai rekrysointiprosessin tulee olla avoin ja vastuullinen. Mutta ehkä tämä kohta seurannassa onkin sitten tehty vähän enemmän yliopistojen näkökulmasta. Ja ehkä suuremman yllätyksen tämä seuranta tarjosi avoimiin julkaisuihin liittyen. Ammattikorkeakouluthan on ollut aina hyviä julkaisemaan avoimesti, tai ainakin me ajatellaan niin itse. Ja jos me katsotaan tuolta Lipusesta, niin esimerkiksi 20 vuoden kohdalla nähdään, että 90% noin julkaisuista, jotka AMKit on kirjoittanut, niin on avoimia. Ja vastaava luku yliopistolla on 63%. Mutta tämän seurannan pohjalta AMKit kuitenkin on asteilla 3 ja 4 ja yliopistot sitten taas 4 ja 5. Ja totta kai tämä herätti sitten mielenkiinnon, että mitä täällä nyt oikein on, että minkä takia AMKit ei sitten niin kuin tämän parempaa tulosta saaneet. Ja yksi selittävä tekijä voisi olla sitten tämä rinnakkaistallentaminen. Eli niin kuin tuossa jo tuli ilmi, niin ammattikorkeakoulujen suurin osa julkaisuista on jo valmiiksi avoimia, niin rinnakkaistallentamista ei ole sitten koettu niin kauhean välttämättömäksi. Ja esimerkiksi meillä SEAMKissa on noin 700-800
julkaisua vuosittain ja noin 98% niistä on jo valmiiksi avoimia, eli ne on julkaistu jossain avoimessa julkaisukanavassa. Ja me ollaan otettu se käytäntö, että lähinnä rinnakkaistallennetaan sitten niitä julkaisuja tai niitä artikkeleita, jotka ei ole valmiiksi avoimia. Ja mä luulen, että hyvin monessa ammattikorkeakoulussa on tilanne myös näin. Eli mekin tarvittaa sitten ehkä yksi kokonainen henkilö tekemään niitä meidän rinnakkaistallenteita, jos me haluttaisiin kaikki rinnakkaistallentaa. Ja sitten yksi haaste tai tämmöinen asia tämän rinnakkaistallentamisen kohdalla on se, että ammattikorkeakoulullahan on yksi yhteinen julkaisuarkisto, eli tämä Theseus. Ja jokainen ammattikorkeakoulu siis tallentaa rinnakkaistallenteensa sinne. Ja jos meillä on vaikka semmoinen julkaisu, jossa on 5 tekijää eri ammattikorkeakoulusta, niin jokainen ammattikorkeakoulu sitten talletaan kuitenkin siitä samasta julkaisusta sen rinnakkaistallenteen sinne Theseukseen, eli sieltä löytyy sitten se 5 kertaa se sama artikkeli, niin se voi olla ehkä vähän hämmentävää lukijan kohdalta, mutta ehkä se ei ole sitten ihan kauhean hyvä resurssienkaan kannalta. Tietysti rinnakkaistallenne ei ole pelkästään tätä avaamista, mutta siinähän tulee sitten myös se pysyvä tunniste. Ja tämä on sitten se hyvä puoli, ja ehkä sitten pitäisi miettiä vähän, että miten näitä pysyviä tunnisteita saadaan muuten kuin rinnakkaistallentamisen osalta. No sitten aineistojen ja infrojen osalta AMKit pärjäsi kaikkein parhaiten, eli me päästiin keskiarvolle 4. Ja se onkin helppo tunnistaa, sillä mehän ollaan kovasti tehty töitä aineistonhallinnan osalta. Meillä on hyvin paljon siihen liittyvää koulutusta, meillä on palveluja käytössä ja myös opiskelijat on huomioitu melko hyvin jo tällä osa-alueella. Ja sittenhän me ollaan myös kehitetty näiden aineistojen metatietojen keräämistä, eli osa ammattikorkeakoulusta valmistelee omaa tietokantaa, meidän metatietoja voidaan kerätä, se valmistunee tässä vielä ennen joulua, ja sitten osa ammattikorkeakoulusta hyödyntää näitä valtakunnan tason palvelua myös aktiivisesti. Ja infrojen osalta ehkä voidaan todeta, että siinä on sitten vielä jonkin verran tekemistä. Mutta kuten tässä jo tuli ilmi, niin avoimen oppimisen suhteen ammattikorkeakoulut on menestyneet keskimääräisesti paremminkin kuin yliopisto, eli jopa 30% AMKista oli asteella 5. Ja se olikin mun mielestä kanssa ihan odotettavaa, sillä valtakunnan tasolla nämä toimivat ryhmät, niin nehän on hyvin pitkälle ammattikorkeakouluvetosia. Ja myös ammattikorkeakoulujen rahoituksesta suurempi osa tulee koulutuksen perusteella, ja sekin voi olla sitten osa syy, minkä takia me ollaan ehkä siinä sitten niin kuin vähän valveutuneempia ja halutaan mennä siinä sitten eteenpäin. Ja joka tapauksessa mä ajattelisin niin, että tämä avoimuuden kulttuuri oppimisessa on meillä AMKissa pidemmällä, ja me ei ehkä enää kyseenalaisteta sitä niin kauheasti, vaan halutaan oikeasti sitä toteuttaa, ja se on tietysti aina sitten niin kuin hyvä tilanne, kun on niitä innokkaita opettajia, jotka näyttää esimerkkiä. Mutta pakko vielä sanoa ja tunnustaa, että paljon siinäkin on tekemistä vielä. Ja ehkä tähän loppuun vielä haluaisin nostaa tämän yhteistyön merkityksen. Eli meillähän on nyt käynnissä ammattikorkeakoulujen perustava tällainen avoin TKIO-verkosto, jossa on jäseniä kaikista ammattikorkeakoulusta, vähän eri alan asiantuntijoita, ja ollaan tavallaan yhdistetty voimia sen verkoston avulla. Ja tämä verkostohan on myös auki kaikille kiinnostuneille, eli yliopistot ja tutkimuslaitokset on myös tervetulleita siihen meidän verkostoon. Eli siellä verkostossa kehitetään näin ad hoc-tyyppisesti esimerkiksi jotain ohjeistuksia tai tartutaan johonkin ajankohtaiseen aiheeseen tai pidetään vaikka webinaari jossain kaikkia kiinnostavassa asiassa. Eli siinä yritetään jakaa myös tietoakin ja osaamista. Ja varmasti tämä valtakunnan tason tiiviimpi yhteistyö olisi hyvä, että pärjättäisiin sitten paremmin vielä kansainvälisestikin. Ja ehkä tähän loppuun on vielä pakko mainita, että tietenkin tämä kaikki ei ihan ilmaiseksi tule, eli tähän pitäisi saada resursseja
ja myös sitten avoimuuteen kohdennettavaa rahoitusta. Mutta tässä tärkeimmät havainnot. Kiitos.